Tos mä ulkoin katselin näitä aseita, mulla olisi MP40 Maxini levelillä. Joo. Päin. Ajattelin, että mä voisin siihen tehdä. Sitten mulla on Pepsistä ja... Automaton STG. Cooperi oli 33 levelinen, Remi 29 levelinen. Ammuttiinko ilmasta? Täällä, alakerta. Aina sen yhden. Oli James. Täs! Mihin vittu? Mä en näe. Toi jäi mun takana. Ah, joo. Täällä oli toinen mun holleella mun mielestä. Tosi. Okei. Räkki. Oikein puolella mä Tappo, hyvä. Pääsit sen toisenkin. Tuo ihan paskana tuo. Joo. Hyvä. Oho, täällä on kaksi tiimiä. Tuolla oli yksi tiimi. Ja advance tuove. Se on tuolla. Tonne päin. Mennään sinne päin, koska sieltä tulee advance. Joo, ja siis semmonen juttu sitten, että täällä on joku se tiimi nyt, joka saalistaa ihan vitukumasti. Se on 2-1-1. No precision, jos tarvii. Toinen kaveri. Oi. Yritän päästä sinne alas. Okei, se meni ohi. Thank you. 20 meille. Joo. Mulla on precisioni vielä. Otetaan. Kaveri on ostettu. Joku on ilmassa. Precisioni tulee uudestaan, eli se on kaupalla yksi kaveri. Tossa joku ampu. Sillä on pakko tulla. Kaksi jää. Pudottaudu. The fucking do it. Mut saat precision, jos tarvit. Oi tällainen. Siitä saa. Noniin! Mä ihmettelen, jos mä avasin siihen kaveriin tulee, mut en saanut. Se taas sulatti meikäläisen.